Mä oon Harri, Kintarotattoon omistaja ja tatuointiartisti itsekin. Tänään on tarkoitus vähän jutustella erään yhden liikkeen pitkäaikaisimman asiakkaan Samin kanssa, että hänen projekteistaan, miten hän on päätynyt tänne Kintarotattoon asiakkaaksi ja millaisia sessioita ollaan tehty vuosien varrella. Sami, mikä sai sut päätymään Kintarotattoon silloin, kun joskus hyvin kauan aikaa tulit asiakkaaksi? Hyvä kysymys. Siitä oli paljon aikaa, että ihan tarkkaan en osaa sanoa, mutta sen verran tiedän ainakin, että kun tuli ensimmäiset tatuointajia täältä ottamaan, niin silloinen liikehän oli just avattu, mutta joitakin töitä sulla oli jo esillä, pidin tosi paljon siitä sun tyylistä mitä olit esittänyt sit sosiaalisessa mediassa. Ja se on varmaan syy, minkä takia tullut sitten aina takaisinkin, kun on pitänyt sun tyylistä tosi paljon. Mitkä on ne elementit siinä tyylissä, mikä sua viehättää? No, olet tosi monipuolinen artisti kyllä ainakin, mutta itseäni viehättää toki sellainen omintakeinen tyyli, että jos miettii tämmöisiä niin kuin aasialaisia tai aasialaisvaikutteisia tatuointeja ja erityisesti old school tyyli, mikä on, niin sulla on oma tyyli siinä. Ja sitten sen oman tyylin lisäksi niin olet tosi ammattitaitoinen siinä omassa tyylissäsi ja mun mielestä nämä kaksi tekijää, että omintakeinen ja ammattitaito on varmaan ne syyt, mikä takia itse aina tulee tänne takaisin. Mulle tatuointiprosessin aikana vuosien varrella on käynyt myös niinku erilaisia musiikkityylejä läpi, tai mistä mä niinku tikkaan, tai musiikkigenrejä, niin sullakin on varmaan jotain, että miten on niinku muovautunut vuosien varrella, mistä me ollaan alettu, mihin ollaan päädytty, niin tuleeko mieleen yhtään? Tulee itse asiassa useampikin. Ja jos miettii ihan silloin, kun ensimmäisiä tatuointeja tullut, niin mä olen aika kova punkkari ja HC-metallimusiikin kuuntelija, niin sieltä me ollaan varmaan lähdetty Gorilla Biscuitsista ja kumppaneista. Mutta kyllä se on sitten niinku muuttunutkin siinä, että kun tässä on vierähtynyt jo reipas 10 vuotta näiden tatuointien parissa täällä, niin onhan siinä ollut välissä sitten skaatakin ja nyt viimeisimpänä niin kuin asiana on tullut tämä reggae sitten ja hip-hoppiakin kuunneltu, että ihan varmaan niin kuin laidasta laitaan tullut. Et se mikä meitä yhdistää ainakin ihmisinä on se, että me kuunnellaan aika niin kuin monenlaista musiikkia molemmat ja hyvin paljon samanlaista niin kuin tyylilajia siellä taustalla, mistä me pidetään. Joo, mäkin muistan, että New York Hardcore-kamasta lähdettiin liikkeelle Madballista ja Chartsista ja tämmöisistä. Sitten tutustutin sua sitten enemmän tämmöisen niin hardcore-punkkiin ja varmaan jotain Suomi-bändejäkin kuunneltiin. Ja siinä vaiheessa on tullut. Mulla on se reggaeton kausikin jossain vaiheessa. No, nyt se alkaa olla vähän, että ei hirveän paljon tule kuunnella. Se on sen verran hapokasta, että se on enemmän just sitä niin kuin bailausmusaa. Mutta tällä hetkellä ollaan aika tukevasti siellä Jamaica-pohjaisesta reggaestä ja dub-musasta ja sillä. Mä muistan myös, että kun sä oot tullut eka kertaa liikkeeseen, niin sä oot ollut ihan semmoinen niin kuin Intti Koltiainen. Ja silloinen harjoittelija teki sulle sen ekan kuvan ja sitten taidettiin tehdä joku niinku tuonne merimiesaiheinen kuva. Muistaakseni mikä se on? Missäköhän järjestyksessä? Itse asiassa se ei mennyt niin, vaan mä taisin korjata jonkun niinku. Se taisi olla, että tän sä korjasit, Leijona, jonka oli toinen artisti jo aikaisemmin aloittanut. Joo, tän sä oot korjannut, mutta kyllä mä muistaisin, että sitten olisiko ollut tää jopa tullut ensimmäisenä tämä majakka. Vai se yläselän Niin se voi olla, se pääkallo on täällä. Mun mielestä yläselän linnut ja pääkallo. Ja siitä sulla oli joku kokemus, niin siitä muistaakseni käytin silloin semmoista venäläistä tosi old school hitaasti hakkaavaan koneen. Joo, traktori. Traktori. Se oli liikaa. Mutta saatiin valmiiksi asti ainakin. Joo, traktorin
hidas jykevä isku, niin melkein aiheutti sulle traumoja vuosiksi sen Kyllä. jälkeen, mutta sitä nyt ei ole on niin kuin monen vuoteen ei ole traktori ollut käytössä, mutta Kyllä. sen sulosoinnut on kyllä ihan loistava. Ehdottomasti. Ja jos täytyy jotain kaikista tuonneista sanoa, niin se on ollut kivuliaan kyllä kaikista. Et niin kuin jotenkin aika kultaa muistot, mutta ei niin kuin jotenkin muuten ole jäänyt mieleen semmoista niin kuin ihan niin kuin selkeätä alueet, missä olisi sattunut ihan niin paljon, mutta selkä oli kyllä semmoinen, että toki siinä varmaan kun on ensimmäisiä kertoja, niin ehkä on saanut odottaakaan, että mitä se on, mutta myöhemmin sitten helpottanut tietysti, kun on tottunut. Juu, että tosiasiahan on se, että aina tatuoiminen sattuu, mutta tatuoija voi siihen jossain määrin vaikuttaa omilla työskentelytavoillaan ja asiakas vaikuttaa myös sillä lailla, että tulee levänneenä, hyvin ravittuna, hyvin nesteytettynä, niin silloin se prosessi on niin kuin paljon helpompi. Et en suosittele tulemaan tatuoitavaksi darrasta esimerkiksi, koska silloin se on niin kuin, silloin se on ikävämpi se kokemus ja sitten tatuoijalla on myös vaikeampaa, koska sitten se verivirta sit vähän juoksevammin, niin sen väripysyvyyskin on hankalampaa. Joo, semmoinen tuli mieleen tässä vielä, että sä oot ollut semmoinen asiakas, jolla on aika pitkällä ollut niinku omia visioita, jotka on ollut välillä jopa niinku aika outoja juttuja, mutta ne on ollut välillä jo vähän niinku hankala myös niinku piirtää ja ideoida. Tai idea sulla on ollut, mutta niinku ideoida se niinku kuvaksi asti. Mutta se on myös tehnyt sit tosi mielenkiintoista siitä koko prosessista. Voiko sä esimerkiksi kertoa jostain tuosta ekasta hihasta, mitä tehtiin? Tääkäsi. Justiinsa. Joo. Tämän tausta oli tarinana Odysseia ja sitten Seireenit. Ja sinne niin kuin nämä tarinana tietty antiikin Kreikan filosofia ja stoalaisuus ja tämmöinen niin on niin kuin aina kiinnostanut itseään. Sitten täällä on Medusakin laitettu ja siis tarina varmaan niin kuin itsellä on se, että esimerkiksi tähän kohtaan kättä niin Medusa on taimas mä joskus aikanaan pistänyt ja se on tullut siitä ja sitten täällä on tämmöisiä symbolisia elementtejä, että ranteessa on esimerkiksi ankkuri, niin se edustaa luottamusta ja sitten nämä muut tarinat, että minkä takia sitten Odysseia ja Seireeni, niin jätän sen itselleni, että minkä takia tämmöinen tarina on sitten tullut. Mutta se tosiaan on kiinnostanut aina kyllä tämä merimies-aihekin ja sitä on täydetty kokonainen käsi. Ja ylhäällä oli tosiaan majakka, mutta ne tehtiin eri kertaa. Juu, niin ne tehtiin eri kertaa. Joo, majakasta taisi lähteä koko ihan muistaakseni. Ja oliko sen ihan jälkeen me tehtiin toi tulivuori-setti? Joo, kyllä me jatkettiin niin kuin täältä oikeasta kädestä sitten rintaa pitkin ja vasen käsi. Nyt tää oli ihan viimeisin, mitä on sitten tehty. Et siinä on aina ollut silleen omassa päässä, kun puhuin niistä tarinoista, mitkä välillä sitten on ollut vähän hankalikin toteuttaa, niin se on niinku elättyä elämää, että se on keksitty aina niinku uusi aihe. Ja sitten on tosiaan tähän niinku nännien rinnan ympärillä tehty pionit ja sitten tehtiin tää tähtikin tähän rintalastaan ja sitten me jatkettiin tosiaan tänne, että tämä muuttui sitten enemmän tämmönen kesäisempi satumaa teema, mikä tehtiin toiseen käteen. Niin toi toinen hiha, niin sehän me aloitettiin mun mielestä about vuosi sitten. Mm-hmm. Ja siihen, eikö toi keiju ollut eka, mikä siihen tehtiin? Kyllä se taisi siitä lähteä. Ylhäältä se ainakin alaspäin alettiin tekemään. Joo. Keiju ja sitten tuli mun mielestä menninkäinen sen jälkeen. Joo, menninkäinen. Ja sitten sä teit sienet tähän. Se oli sun idea. Joo, ja oliko hämähäkki myös mun idea? Hämähäkki, jaa. Kyllä se taisi olla kuule, että hämähäkki oli sun idea. Niin, mun mielestä se tehtiin vähän niin kuin filleriksi täyttämään sitä välitilaa. Kyllä, ja sitten siellä oli sisilisko toisella puolella. Ja tietysti pakko olla sammakko, kun on aasialainen old school tatuointi, niin ehdottomasti. On joo, sammakot on mun
yksi niin kuin suosikkiaihe. Ne on jotenkin tosi sympaattisia ja sillä tavalla niitä saa eri ympäristöihin ja niissä on joku semmoinen myös niin kuin outos ja salaperäisyys. Niin niistä on monenlaista juttua kehitettyä. Ja sitten oli se vesiputous silmän kanssa. Joo. Ja sitten siihen tuli puolukat. Siinä oli vähän sellainen lapsilta kielletty tarina, mutta ei ehkä mennä nyt tässä kohtaa siihen. Ja samoin niihin puolukoissa, niin siinä on mutta pidetään tässä kohtaa puolukoina kuiten niin. Mut sun pitää kysyä, mikä on mun lempitatointi. No mikä on sun lempitatointi? Katsotaan, jos me ollaan nostettu sen verran Se on tää pohkeessa oleva. Me nähtiin isovaivaisia tarinassa, niin tää on kyllä mun lempitatointi, tää rotta. Niin mä muistan tuossa rotasta, niin mä piirsin jotenkin liian niin kuin pehmeä ja kiltin siitä. Mikä se pehmeä ja kiltin niin ei ole ehkä niin kuin mun vahvinta aluetta, mutta silloin mä ajattelin, että okei, että nyt mä teen sen enemmän sen niin kuin tavanomaisen niin kuin tatuointikuvaa, mutta sitten Samir tuli niin kuin vahva ukaasi, että tämä täytyy muuttaa ilkeästi ja sen rottamaisemmaksi. Niin se sitten itse asiassa sopi mulle ihan hyvin. Sitten se piirrettiin uusiksi ja lopputulos oli kyllä parempi kuin se mun alkuperäinen ajatus. Et kyllä mä pyrin sitten loppujen kuuntelemaan, mitä se asiakas haluaa ja hakea siihen kuvaa semmoinen, että mä oon itse tyytyväinen ja asiakas on tyytyväinen. Oli Sami kiva jutustella ja ollaan tästä näin nyt reilu 10 vuotta jutusteltu näiden prosessien yhteydessä ja toivottavasti nähdään vielä tämän vuoden puolella uusien tatuointien merkeissä. Kiitos samoin Harri, on ollut ilo olla asiakkaasi jo pidemmän aikaa ja eiköhän meidän matka vielä tästä jatkuu.